Achtung, Achtung! Hier ist der Befehlsstand der 1. Flakdivision Berlin. Jotain syttyi, kun öljyä valui maahan ja kipinää ohijuoksevien hevosten kavioista. Jotain alkoi, kun luettiin Marksia kunnolla, kerättiin öljyä rannoilta, lapsia magenttapuseroissaan, puistoista ja kipinää. Törkyä valui spreetä pitkin tuhottomia määriä, sanomalehtiä ja käymäläjätettä yhtenä pitkänä solkena, paitoja ja pukupaitoja, kauniita tyttöjen valokuvia, vaippoja ja sitä loputonta törkyä. Olin tuonut rakennussarjan rannalle Fritz Kahnin yhdyntäkirjoja, olutta juotavaksi, arvopapereita ja postikortteja ja rakentanut mansettihousuissani muulin kanssa hukkuvaa teeskentelevien lasten edessä, mutta erinomaisella tavalla, suruisasti, riemuisasti kuin omanilaiset runot, ei lääkkeen avulla vaan sakramenttina juhlallisesti kansanmilisilaitoksen kansliassa. Sieltä pian tänne, toisen kerrokseen vietnamilaisten yläkertaan, sieltä sian kieltä, housut ojennukseen, kävellen tanssiaskelin sotaan ja rauhaan. Ja siitä kaikesta varisi, sukeutui, syttyi, helvetin moinen värinä ja voike. Länsimetrossa nostin veitseni valoa vasten ja jotain sulake kärähti. Helvetin Jumalan kone. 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 Sen sain rakennettua. Sen minä sain rakennettua. Helvetin Jumalan kone. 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 Sen sain minä rakennettua ja sen kaapelit osuivat palavaan öljysuoneen, kivihiililouhokseen, astraalitason tajuntaan, sellaisen herkkään hetkeen tytön kanssa, että ne löysivät tuhovoimaisen energian. Miten se alkoikaan jollain tavalla tavattoman ei-romanttisena kirjoituskokoelmana kaupungista, jonka polkupyörällä liikkunut poika nosti minulle maasta ja sain syventyä sen historiaan.